Niin, aloitetaan. Täällä on voittajajoukkueesta kaksi pelaajaa haastateltavana. Ja isompi mies vieressä on Tomi Maa ja Ropsin maalivahti. Mitkä nyt on kommentit näin heti pelin jälkeen? No mitäs tässä todeta muuta kuin, että kolme vierasmatsia ja nolla pistet. Kyllä tässä on vähän työsarkaa edes. Miten tänään kommentoisit omaa peliä? Pisteitä ei tullut, mutta miten peli meni? No, aikaisemmat ne kaksi muuta vierasmatsia, ne on ollut vähän eri sävyisiä, että me ollaan otettu vähän enemmän vastaan, on ollut ehkä vähän enemmän vaikeuksia myös tuottaa tilanteita. Nyt tänään me päästiin vähän vastustajankin alueelle ja hätyttelemään Hilanderia. Ja olihan siinä palloviivallakin yhdessä tilanteessa ja ihan alkuun Boriksen, olisiko ollut niinkin hyvä nosto, minkä Hila torjui. Kyllä me oltiin vaarallisia, että tämä oli selkeästi askel eteenpäin, vie vaan pinnat kotiin. Ja puolustuspelaaminenkin toimi ihan hyvin edessä, topparit touhus aika tarmokkaasti. No kyllä siinä on kaksi menevää miestä siinä mun edessä, että kyllä ne painaa hyvin hommia, vielä kun saadaan vaan se pikku pomppu mukaan tai ihan mitä vaan, kunhan niitä vähän pinnoa rupeaa tulee. Se on se tärkeä juttu. Joo, peliruuhka on kovaa tässä. Miten te kestätetään kovan peliruuhkan nyt? No, Ropsilla on tällä hetkellä historiansa yksi laadukkaimmista miehistöistä. Ei me sen taakse pystytä piiloutumaan. Tämä on kovaa jokaiselle muullekin joukkueelle. Se on vaan, pitää jaksaa painaa hommia ja sitten kaikki palauttelut, kaikki mahdollinen, mitä vaan pystyy itse vaikuttamaan, niin tehdään mahdollisimman huolella siten, että nyt esimerkiksi nyt maanantaina olisi taas iskus kupin pelissä. Okay, onko lehdistöllä kysyttävää Tomilta? Jos ei, niin kiitos Tomi, hyvää. Ei nyt kotimatkaa, te menette nyt Poriin sitten. Hyvää Porin matkaa. Kiitoksia. No niin, tässä on sitten terhakkapakki Tero Taipalle. Mitkä on kommentit heti pelin jälkeen? No ihan hyvä fiilis, että vastassa oli kuitenkin rehellisesti sanottuna tämän hetken liigan yksi kovimmista joukkueista, että tiedettiin, että Ropsi tulee kovaa ja ei tule helppo peli, ja siltä se alussa sitten näyttikin, että meillä oli sitten vielä omat vaikeutemme sen lisäksi, että Ropsi on hyvä joukkue, niin saatiin se sitten kuitenkin se nolla pidetty ekan puoliaan ja toka puoliaan, joka olikin sitten meidän, mutta täytyy kyllä rehellisesti sanoa, että jossain vaiheessa tuntui siltä, että nyt jos peli päättyy tasaan, niin me saadaan olla tyytyväisempiä siihen tasuriin, että sen verran hyvin Ropsi sai vyörytettyä palloa pelillä meidän kenttäpuoliskolle, mutta sitten kun me saatiin roolitukset taas selviksi siinä, niin sitten ei ollut mitään ongelmaa. Puolustuslinjassa noin meidän kaksi vahvaa topparia, kyllä ne niin tuon viimeiset 15 minuuttia niin piti meidät pystyssä Hilanderin kanssa. Hyvä, kiitos. Onko Terolta kysyttävästi? Jos ei, niin otetaan sitten next man, Mr. Dudu. What do you think about today's match? Yeah, it's a very, very important game for us today. And the teams, they played really well. They fight, they have this fighting spirit today. The instruction given to them, they take it out. And now, like when I came in, everything changed because I was given instruction and I think I played to instruction. So it was really good today. At least the 3-point was very, very important. So it's really good today. Okay. How about your first goal? When are you scoring first goal? Well, definitely it's coming, and it's not really easy though, but I believe it's coming very soon. You are very intensive player. Thank good you. Attitude. Thank you very much. Okay. Thank you. Thank you. Sitten otetaan Esa Pekkonen. Tyylipisteitä, että näin jaettu, mutta pisteitä tuli kuitenkin. Joo, se näki heti alusta, tai oikeasti tiedettiin, että tulee Ropsilla on kanssa aika fyysinen joukkue, niin kuin meilläkin on. Ja oltiin aika, ennen kaikkea keskikentän keskustassa, me oltiin ihan pihalla ensimmäiset minuutit siinä, että sitten me muutettiin vähän peliä, tai muutettiin selkeästi, että me otettiin mies miestä vastaan siinä keskikentällä, ja se
ekalla puolella rupesi lopuksi toimimaan, mutta tokalla puolella kun Dudu tuli, sen takia mä halusin Dudun tämän, koska minun mielestä Dudun panos tässä pelissä oli äärimmäisen tärkeä. Dudu toi juoksuvoimaa, kaksinkamppailuvoimaa ja sellaista räväkkyyttä siihen keskialueen pelaamiseen. Me voitettiin paljon enempi kaksinkamppailuja, me päästiin niistä paljon voimakkaammin eteenpäin menemään. Ja Dudu sitten niin kuin näki erikoistilanteessa, oli puolustuspäässä, niin vaikka jo piti, niin meni todella hyvin kaikki pääpalloihin. Minun mielestä Dudu oli erittäin, minun mielestä jopa ratkaiseva pelaaja kääntämään tämän pelin meille. Eli se, mitä siinä keskikentällä tapahtui tokalla puolella, niin se minun mielestä ratkaisi tämän pelin. Tees nyt permanentti vähän muuttui tuossa, sotkiko se laita pelaamista kenties tai pelaamistapaa? Kyllä, se tietysti aina vähän, mutta ei se, tässä on paljon pelejä, niin pitää kaikkien pelaajien pystyä pelaamaan, että milloin on ollut kipeänä ja milloin niin kuin näki hänet jalkapainoja heti peli alusta asti. Että nyt toivotaan, että saadaan mies terveeksi ja seuraavaa peliä. Ja kyllä siellä näki Iljaa, rupesi ramppaa pohkeet ja Jerry pyysi jo puolialan vaihtoon ja sanoi, että toki on mahdollista. Ja sitten Tape sai, no, onneksi on vain puu jalka ja sitten kun on toppari, niin on puu pääkin, niin silloin se menee hyvin. Niin, tiedän, kato, kun itse on niitä paikan miehiä. Siitä tulee kolhuja, mutta Jussi hoiti topparin paikan hyvin, Ali ja R tuli, että nyt saatiin näitä, tarvitaan miehiä tässä seuraavan kahden viikon aikana, tarvitaan kaikkia miehiä, että siinä mielessä, niin sitten käy vähän tuuriakin, niin se joskus käy. Niin, tämä 3 vuoden voittoputki vuonna 2010 viimeksi, että kyllä se nyt itseluottamusta nostattaa ja eikä varmaan pelin jälkeen väsytäkään niin paljon nyt, vaikka on tämä peliruuhka. Niin, että kyllä tuossa sanoikin ennen peliä tuossa, että meillä on nyt sellainen porukka, että siinä on niin sellaista Tammista lainata, flexible on, että siinä on niin mahdollista peluttaa eri pelaajia, siinä on kuitenkin tällaisia pelaajia, niin kuin Jussi, kuka pystyy pelaamaan useammalla paikalla, Ilja pystyy pelaamaan useammalla, Davda pystyy pelaamaan, että me pystytään niin sitä kautta yrittää ainakin muuttaa se pelin niin luonnetta. Hyvä. Vielä kerran onnittelut. Onko lehdistöllä kysyttävää? Eipä sitten, kun hyvää matkaa Valkeakoskelle ja